Okei, morjesta vaan kaikille, Jarsse taas täällä Hearts of Ironin parissa. Jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin, eli Bulgaria onnistuttiin vallottamaan. Okei, eli Espanjan sisällissota on syttynyt. Mä luulen, että me ei välttämättä lähetä siihen hommaan mukaan. Pahoittelut, edellinen episodi jäi 2 minuuttia lyhyeksi siitä, mitä mä nyt on tavoittelen, eli se parikymmentä minuuttia on pyöreästi se, mihin mä tähtään. Joten anteeksi siitä. Ja niin edespäin. Okei, eli Saksa lähetti 4 divisioonaa ja Italia 1. Frankon avuksi ja sitten Neuvostoliitto lähetti kuten aina 1 divisioonan. Anteeksi, 4 divisioonaa. Olihan se 4. Jep, 4 divisioonaa. Republican Spainin avuksi. Me voitais ehkä... Joo, odotetaan toi, se on hyvä. Nää kaikki on fine. Toi on fine. Hävittäjät on fine. Tykistö ei oo jäljessä juuri ollenkaan. Noinkin alkaa olla aika... Sekin on... Otetaan tää. Grand Battle Plan. Se otetaan se. Se on ihan hyvä nyt, koska täältä kuitenkin vapautuu muutama research slot ihan juurikin. Ja mä luulen, että tämä episodi menee lähinnä siinä, että me varustaudutaan ja hankitaan tosiaan sotilaita ja kaikkea kamaa mahdollisimman paljon, koska me tarvitaan kuitenkin divisioonia puolustamaan tätä pohjoista rajaa, koska mä en aio tosiaan luovuttaa Bessarabiaa Neuvostoliitolle. No big deal. Tai no big deal, pikemminkin no deal. Niin me tarvitaan tosiaan tänne enemmän kuin 13 divisioonaa, 12-13, niin... Sitten meillä on täällä 19 divisioonaa valmiina. Sekään ei riitä. Me tarvitaan enemmän Jugoslaviaa vastaan. Meillä on tulossa lisää. Yksi panssaridivisioona on vielä tulossa, plus... No, voidaan laittaa 3 kertaa 3 divisioonaa. Ainakin nyt näin aluksi pistää vähän vauhtia, niin homma etenee. Ja kaikki muuten näyttää mun mielestä ihan hyvältä. Lentokoneita puuttuu. Mutta se ei haittaa. Se ei haittaa tällä hetkellä. Panssarivaunu on 28, rekkoja on 800. Mä luulen, että me voidaan taas oikeastaan ottaa tää pois käytöstä. Meillä on niin paljon itellä, että lentokoneita. Lentokoneisiin lisää, sitten me tarvitaan alumiinia. Kuka toimittaa alumiinia? No, Unkari. Romaniahan ei tosiaan Unkarin kanssa tule kauhean hyvin toimeen, mutta se johtuu ihan siitä, että Unkari sai muistaakseni pohjoisen Transylvanian. Jos muistan oikein, korjatkaa jos on väärässä, mutta muistaakseni näin kävi. Nää alkaa olla kohta valmiita. Näistä mä en tiedä. Meillä on bulgarialaisia karabiina, mauser, 98, eli saksalaisia kiväärejä. Käytetään myös. Mikä ei välttämättä ole huono juttu. Saksalaiset aseet on ihan hyviä. Mä en tiedä, on jotain bulgaria-kopioita. 21 bulgarialaista rekkaa on myös meillä. Tää aika vähässä käytössähän nää on. Tässä on aika paljon bulgarialaisia aseita. Näillä divisioonilla. Täällä on vaan 70 bulgarialaista kiveri, mutta tuolla on jo 800, melkein 750. Se on jo jonkin verran. Jonkin verran. Katsotaan vähän, miten Espanjassa menee. Nationalistit on aika hyvin päässyt eteenpäin. Mutta saapa nähdä. Saapa nähdä. Jos joku tosiaan ihmettelee tätä lippua, niin se on modi. Oikeesti tässä pelissä ei ole hakaristilippuja. Sen saa modilla ihan Steamista, jos haluaa. Sen mä taisin mainitakin ekassa episodissa. Kaikki on ihan fine. Lentokoneitakin on ihan hyvällä vauhdilla tulee. 25 kappaletta on uudemman aikaisia. Loput on sitten vähän vanhempi näitä. Sitten meillä on tosiaan Leontin Sunshine Iliescu. Meidän hävittäjä S, herra Mr. Sunshine.
Reinforce rate. Mä luulen, että me täytyy vahvistaa meidän armeijaa jonkun verran ennen kuin me lähdetään tolle linjalle. Missä me saataan täällä extra research slot? Mä luulen, että se voisi olla ihan hyvä. Infrastruktuuri on kuitenkin kans ihan tarpeellista. Mä luulen, että se voisi olla hyvä tärtää siihen seuraavaksi, se nopeuttaisi huomattavasti meidän kehitystä. Tapahtuuko maailmalla jotain muuta tällä hetkellä? Ei. Extensive military pack. Okei, eli Italia ei ole liittoutumassa Saksan kanssa. Jos mä ymmärsin oikein. Jep, Novus Imperium Romanum. Okei, fine. Se olisi ehkä yksi mahdollisuus, mihin liittyy. Pidän Italiaa ehkä hieman epäluotettavana. No, mietitään sitä. Te voitte kans antaa totta kai omat mielipiteenne ja kommenttinne. Italia vai Saksa? Puola tuskin suostuu. Vaikka Puolallakin on oma liitto. Et kaikki vähän liittot on niinku erikseen. Eli Puola ja Italia. Lähinnä, jotka oli tosiaan eri puolilla kylläkin, mutta niin, tajuatte kyllä pointin, eli Puola oli tosiaan liittoutuneiden puolella ja Italia sitten saksalaisten puolella. Saatimme kaksi kerralla. Okei, nice. Katsotaan tää. Mitäs me saatiinkaan muuten näistä? Army experience plus 5, sitten 1x50% research bonus, land doctrine, no niin, olisi pitänyt ehkä ottaa hetki. Ja 75% bonus AFP 3 tonniseen. Mun mielestä meidän rekat on AFB 3 tonnisia. Jos mä en ole ihan väärässä. Jep, meillä on ne jo. Joten no big deal. Niin sanotusti. Mitä me halutaan? Meillä ei ole pommikoneita. No mitä meillä on kaikkein vähite? Meillä on oikeastaan kaikkein hyvin. No ehkä me tuotetaan lisää aseita tällä hetkellä. Me voidaan aina siirtää niitä sitten tarpeen mukaan. Militarism, nationalism. Okei. Release, no en. En todellakaan. Se olisi aika halveksiva meidän niille 16 000 sotilaalle, jotka heitti henkeensä tässä hommassa. Meidän kolme ensimmäistä divisioonaa on tullut. Mä siirrän ne tuon itään, pohjoiseen ihan vaan. Pohjois-itään ehkä, no whatever. Neuvostoliiton vastaiselle rajalle. Okei, meillä on kolme uutta sukellusvenettä. Meillä on 10 sukellusvenettä. Nice. Tosi mä en usko, että meillä on niin hirveesti hyötyä Neuvostoliiton laivasta upottaa ne kyllä aika nopeesti. Voidaan itse asiassa lisätä vähän enemmänkin niitä. Meillä on kuitenkin manpower ihan riittävästi. No tietysti Spain näyttää, että se voi olla entä Japani. Japanin sota ei näytä oikein etenemään minnekään, pikeä päinvastoin. Japani näyttää olevan niin sanotusti lirissä. Eikä muuten eka kerta. Japani, musta tuntuu jotenkin, että kone ei osaa oikein hoitaa tuota Japanin Kiinan valotusta aina. Mun mielestä se menee aika usein niin sanotusti persilleen. Voidaan lisätä jotain meidän support artillery. Ehkä me voidaan lisätä niinku tänne lisää jalkaväkeä. Isompia divisioonia. Tehdään se. 12 000 miestä noin. Lentokonevalmistaja IAR. Otetaan se joo. Se valmistaa kuitenkin meidän hävittäjiä IAR. Meidän divisioonien koko kasvaa. Se tarkoittaa sitä, että meillä on enemmän voimaa näissä divisioonissa.
10 000 miestä 12 000 on tällä hetkellä. Sä voit mennä tähän hyökkäysryhmään. Noin. Nyt meillä on 3 panssaridivisioonaa valmiina. Meidän panssarivaunut on R35, eli ranskalaista mallia. Me voidaan tietysti päivittää niitä jonkin verran. Koska mä olin katsovina niin, että täällä on seuraavana päivityspuussa. Sitten kun päästään tänne, on R1. En ole ihan varma mikä malli, mikä tankki on kyseessä. Sen jälkeen, okei, eli Italia hyökkää Kreikkaan, ne vähän oletinkin. Niin sen jälkeen päästään, R3 on ainakin toi Panzerkampfwagen, eli Panzer 4. T-38 on ilmeisesti 3 ja Panteri taitaa olla R4 sitten. Eli onko Kreikka liittoutunut jonkunkaan? Ei. Ei itse asiassa. Tässä voisi olla ehkä pieni tilaisuus hyökätä Kreikkaan, mutta mä vähän epäilen, että Italia ei kykene niin kuin pysäyttämään Kreikkaa. Kreikalla ei tosin ole ketään täällä rajalla tällä hetkellä. Okei, Italia tekee maihin nousu Kreikkaa. Italia on vallannut nämä saaret, okei. Me voitais yrittää hyötyä tästä tilanteesta, mutta mä en tiedä. Onko se oikein? Italiasta ei kuitenkaan välttämättä ole Italiasta ei välttämättä ole kuitenkaan niinku puolustamaan meitä sitten Neuvostoliittoa vastaan. Koska olettaen, että Neuvostoliitto tosiaan haluaa hyökätä meidän niskaan. Paljon Kreikalla on sotilaita? 14-22 divisioonaa. 7 arvioitu tehdasta. Eli Englannin odotanpa uudestaan. Espanjan sisällissota on loppu. Franco voitti. En tiedä, miksi mun tuli Brasilia ja Englanti ensimmäinen vielä, mutta siis joo, pointti oli se, että Englannin voi hyvä luoja Espanjan. Joo, Englannin sisällissota käytiin hyvin hyvin kauan sitten. Mutta niin, Espanjan sisällissota mä tässä ajan takaa koko ajan. Parempi kun mä annan sen olla, mä en enää kommentoi sitä sen enempää. Koska tuntuu, että se ei nyt oikein luonnistu. Italian maihin nousu lyötiin takaisin, mutta Italia on itse asiassa vähän ehkä pärjäämässä. Damn it. Pitää meidän oikeesti hyötyä tästä. Kokeilen. Otan riskin. Siirrytään tänne. Noin. Tiedä, haluisiko Italia sinne liittoutua meidän kanssa? Haluu. Onks Kreikalla mitään oikeastaan, mitä mä haluun? Chromiumia. Toisaalta tässä voi käydä myös niin, että sen kun Italia liittyy, me ei pystytä hyökkäämään Italian kimppuun edelleen, kun me hankitaan. No, totta. Totta. Tää ei hyödytä meitä juurikaan, koska tää hyödyttää sen verran, että jos me liittoudutaan, niin tälläkin voidaan hankkia traakia itelle. Tää tuli aika nopeasti nyt tää homma. Ne divisioonat on aikaisemmin paikallaan, niin Kreikka ihan muualla. Okei, tehdään se. Eli ollaan me nyt sodassa sitten. Ei olla. Mutta toivottavasti Italia pyytää meidät mukaan tähän. Vai liittyttiinkö me nyt siihen sotaan? Ei. Italia, pyydä meidät mukaan. Pyydä. Ne ei haluu mua. Hei. Damn it. Olis pitänyt arvata. Tässä kestää ikuisuus. Italia. No Saksa laitan tää sotii käytännössä, missä italialaiset on?
Tää homma ei nyt hyödytä mua juuriko. Italia, me voidaan hoitaa tää, tiedätkö, sillä nätisti. Sillä nopeesti. Please. Kirottua. No otetaan ne rekat takas tuotanto ihan sama. Mulla on nyt tehtaat nyt tässä. Italia. Mä lähden. Tästä ei mulle mitään hyötyä. Italia ei halua mua mukaan. Italia ei halua mua mukaan. Täh. No niin, Italia pyytää nyt meidän. Joo, en mä lähde mukaan. Legionari Romani, no me lähdettiin menemään, jos et ei oo meidän juttu. Damn, damn. Ei oo meidän juttu, me ei lähdetä tähän mukaan. Soft attack. Cavalry soft attack. Mekanaiset, meillä ei oo oikeestaan noista mitään. Otetaan tää. Italia ei kuitenkaan hyväksy meidän liittymistä tohon sotaan, joten... Et jos me otetaan... Kokeillaan. Jugoslaviaa vastaan valmistaudutaan sotaan. Jaa, johu, mä arvasin Ranska takaa. Ranskaa takaa Jugoslavian itsenäisyyden. Ranska ei ole liittynyt itse asiassa liittoutuneisiin. Mikä voi olla hyvä juttu. Miten me hankin pommikoneita? Tai ehkä parempia sukellusveneitä. Mä luulen, että merivoimien käyttö on käytännössä niinku vaan ajan tuhlausta meille. Isikopter... Sieltä sit toi... Fighter detection, air support, mission effects, ground support... Olet me otetaan tää. Me täytyy vähän parantaa meidän hävittäjäasetta. Nostetaan määrää 50. Tiedät, että meillä ei ole niin paljon tällä hetkellä käytössä hävittäjä. Itse meillä on melkein kaikki. Kaikki on suht uudenaikaisia varmaan näin. Jep. Tää on uudenaikaisia, mutta uudemman aikaisia kuin on edelliset. Mikä on fine. Joo, mä innostuin ehkä vähän liikaa tästä tilaisuudesta hyökätä Kreikkaan. Se ei onnistunut. Se ei toiminut se homma. Ikävä kyllä. Mutta tota... Ei se mitään. Italia näyttää menestyvän ihan... Okei. Eli nyt Ranska siirtyy. Just kun pääsin mainitsemaan, että Ranska ei ole siirtynyt näköjään vielä brittien kaveriksi. Niin se tekee sen nyt. Ehkä mä pyydän Saksalta apua. Saksa tosiaan. Mitä? No joo. Hyvä, että lähdin pois. Italian luota, koska tota... Koska Italia aikoo hyökätä. Tai julisti Englannin sodan ja yllättäen Kreikka liittyi sitten liittoutuneiden puolelle, niin tässä tietää miten Italialle käy. Italia touhuu nyt omassa pikku kategoriassaan ihan rauhassa. Kuten mä sanoin, Italia tekee aina tyhmiä päätöksiä. Ois nyt niinku rauhassa vaan keskittyä tuon Kreikan valtaamiseen. Kreikan valtaamiseen jättänyt noin tyhmyydet pois. Mutta nyt tässä on se ongelma, että jos me hyökkään Jugoslavia, niin Kreikka tulee hyökkää myös mun kimppuun. No, otetaan se. Ei se nyt haittaa meitä mitenkään, se häiritse meitä mitenkään. Me voidaan odottaa tilaisuutta esimerkiksi. Katsotaan miten Saksa reagoi. Hyökkääkö Saksa ollenkaan esimerkiksi Ranska? Valtaako Ranska muun muassa Italian? Ja no, Italia tulee menettämään kaikki siirtomansa, sit mä oon ihan sata varma.
Britit nojertaa sen yössä muitten kanssa. Okei, okay. Saksa hyökkää Itävaltaan. Itävalta on ilmeisesti kieltäytynyt jossain vaiheessa liittymästä Saksaan. Britit takaa tsekkien itsenäisyyden. Tämä menee jännäksi. Jännäksi siinäkin suhteessa, vaikka me ei tehtäisi mitään. Mitään. Eurooppa on aika sekaisin kieltämättä. Mutta mä päätän tän episodin tähän. Mielenkiintoisia aikoja eletään. Pistäkää tosiaan palautetta. Mitä mieltä olitte tästä yrityksestä liittyä Italian puolelle? Se olisi susi luultavasti vähän syntyessäänkin. Mutta no, ahne on aina ahne. Ehkä mä olen enemmänkin varovaisin, vähän liian varovainen välillä. Ja tässäkin tapauksessa se ahneudella ei ollut mitään syytä, eli Italia ei halunnut meidät mukaan Kreikkaa vastaan, niin se oli toisaalta ihan oikea päätös, koska hetki siitä, pari kuukautta eteenpäin, niin oltiinkin sodassa Britanniaa vastaan ja muita, niin ei kiitos. Ei kiitos. Mutta tosiaan, meikäläinen on Jarse, ja tältä erää se on morjes!